Mutta taitotikkaiden hyvä puoli on taas semmoinen, niin taas kun ajatellaan tätä tilaa, missä nyt toimitaan, niin alue ei tarvitse olla kauhean iso. Tosiaan niin kuin sanoin, jos on 15 tai 20 poikaa, sä tarvit toisen tämmöisen sarjan. Ja sitten taas niin kuin tähän pieni jako, että sä pystyt tekemään näitä, mutta me voitaisiin niin kuin ajatella, että jos sulla on siihen 10-15 minuutin harjoitukseen, niin sulla on vaikka 5, jota sä kehittelet, niin silloin sä teet sen vaikka 5 kertaa. Ja sit sä yrität saada, nytkin nähdään tästä, niin kun pojat pääsee käyntiin, niin ensimmäinen tunnusteleva, toinen hoksaa heti, toiselle vaikka tulee sitten vasta 4. kerralla se. Ja sen jälkeen, kun sä saat vähän sitä askelrytmistä kiinni, sit ruvetaan kehittämään sitä nopeutta. Eli silloin tavallaan päästään niin kun kiinni siihen juttuun, eli nopeushan kehittyy vaan nopeasti tekemällä asioita. Tässä tämmönen ihan simppeli, millä mä tykkään aloittaa. Eli tämä on teetättänyt etuperin ja takaperin, missä molemmat jalat käy täällä ja sen jälkeen aina ulommainen jalka käy täällä ulkona. Näkeekö pojat? Onko taitotikkaat tuttuja muun ohjeiden kautta, mutta molemmat jalat käy tässä ja sit sä vaan rytmität siihen. Menee tuolta vähän sekaisin, mutta molemmat jalat käy keskellä ja tuolla. Lähde vaan liikkeelle. Nyt menee hyvin. Sitten jos tuntuu jollain siltä, että ei meinaa löytyä, niin sitten voit vähän mallaa tässä vielä. No niin, nyt rupeaa tulee jo vähän, kun löytyy rytmi, niin päästään vähän nopeuteen kiinni. Ja sen verran, että jättäkää puoli tikasta aina kaverille rauhaa, että saa tehdä. Oliko jollain täällä, meneekö sama takapäin? Ja nyt taas kun täällä vähän, noin sivusilmällä aina vähän vilkaiset, kun rupeat kääntää vähän eteenpäin itteesi, niin pääsikö olla vettä korvasta. Mutta kokeillaan ensin täältä, otetaan aina täältä näin. Yksi ruudukko jää väliin. Tulee pieni päkiällä tommonen paino siitä. Ota väliä vaan, älä lähde heti, ettei sun vaihtoissa. Nyt annat mennä kavereille. Se mitä mä verittely tähän, niin taas tässä kun katsotte liikesuuntaa, lantiota, peliasentoa, niin kyllä tässä lajinomaisuuksiakin löytyy, mutta taas mikä tärkeintä, niin se lämmittää myös vähän muualtakin kuin pelkästään pohkeita ja etureisiä niin kuin hölkkä tekee. Molemmat jalat käy täällä keskellä ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa ottaa enemmän ja enemmän käsiä mukaan. Ja nyt molemmat jalat menee aina ruutuun ja sitten ihan hirveästi ei kannata hakata niitä jalkoja. No, nyt oli hyvä, nyt parani heti saman tien. Ja nyt rupeaa tulee sitten polvennosta. Tosiaan kädet sinne mukaan kanssa, se polvi pitää tulla ainakin lantion tason yläpuolelle. Eli nyt pistän jalkoja tulee myös alaspäin kanssa. Vielä. Ja nyt huomaat sitten jokainen taas tässä, että nyt jos haluaa sykettä nostottaa, niin tässä menee oikein loukkuun. Mutta nää on just semmonen 12 ruutua rupeaa olemaan jo sellainen. Eli täältä näin, sitten kun lähdetään hyppiin. 2 kertaa aina käyt ruudussa ja aina käännät kylkeen. Vielä mä en ota käsiä mukaan, nekin mä oon kerran ainakin videolla saanut, niin kyllä mä todennäköisesti pystyn nekin tekemään. Noin 2. No ja käännä roppaa ihan kunnolla, niin silloin se on helpompaa. Eli tulee täältä näin askelat ihan vaan läpi. Nyt on hyvä. Vielä. Just ollaan ja siinä on hyvä, tykkään käsien käyttö on hyvä. Käsistä saat aina apua siihen rytmittämiseen. Nyt oli hyvä. Ja annetaan tämän jälkeen liikkuvuusjuttuja, mitä tulee täältä näin. Kun te huomaat, niin takareidit on erittäin elastiset, niin sä pystyt täältä tehdä tai sit sä otat tällaisia, että sä pystyt vähän kierrättämään lonkkaa. Eli ihan vaan ajatuksia, että saadaan vähän palloni täältä liikkeelle. Että luistelu on valitettavasti vähän semmoinen laji, että se aika yksipuolisesti käyttää lonkkia, niin silloin mä aina yritän ajatella, että alkuverryttely ainakin vähän pelastaa.